Entisaikoina, puhun nyt 80-luvusta, oli kaikki Tampereella paremmalla tolalla. Oli kesät kuumia ja naiset kauniita, ja miehilläkään näkynyt ei kaljamahoja. Ei ollut suruja, ei mitään harmeja, ja kaikesta saamme kiittää Viistokatua. Viistokatu oli innovaatioista parhain. Sen suunnittelija on Suomen sankareista armain. Joku insinööri keksi ja huusi innoissaan: ruutukaavasta nyt laitetaan yksi tie poikkeamaan. Sen jälkeen Hämeenkadulta pääs kohti Kauppakatua, kun ajoi Viistokatua pitkin Keskustorilla. Hei! Niinä aikoina ajoimme Viistokadulla, ja elämä näytti kaikki parhaat puolensa. Ei ollut ruuhkia, ei autoletkoja, vaan kaikille riitti tilaa Viistokadulla. Hämeenkadulla ei ollut rumia ruukkuja. Hei, siihen aikaan jollain vielä oli hyvää makua. Se päivä oli musta ja ihan kamala, kun kuulin uutisia Viistokadun poistosta. Kaupunginjohtaja seisoi pallilla ja muistutti lähestulkoon antikristusta. Väitti, että syynä on kaupunkikehitys, mut gründerit on mukana, tää on vedätys! Hämeenkadulla ei enää business kannata, kun Viistokatua ei ole olemassa. Eikä Stokkan puolella voi yksityisautoilla, kun sinne muka tulee joku turha ratikka. On turha uskoa, että tällä menolla Suomi koskaan nousee tästä talouslamasta. Toisinaan mä mietin nykysukupolvia. On surullista, ettei koskaan he koe Viistokatua. Mut on vielä toivoa, koska kunnallisvaaleissa mä äänestän aina Mikko Alataloa. Hän myös vastusti ratikkaa, se vähän lohduttaa, ja ehkä vielä pystyy Viistokadun palauttaan. Loppuun sanon pari juttua, jotka kaikki ratkeaisi Viistokadulla. Autoruuhkat aamujen ja esivaltapyörien, lapsiperheiden tilanne ja bisnespikkukauppojen. Poistuisi samalla myös massatyöttömyys. Viistokadun palautus on siis välttämättömyys.